No huomenta. Melkoinen myräkkä viime yönä ja jatkuu edelle. Hirvisti tuulo. Tuulo niin kovasti, että meilläkin alkaa tapahtumaan tiellä. Ruppaa nimittäin sähköpylyvät jo menemään. Näköjään nuri. Tuohon yltää jo käsi hyppäämään tuohon lankaan kiinni. Sanoit, tuo ei ole hirmu kaukana enää tuosta hallista. Soittelin tonne PKS-vikapalveluun, että tämmöstä menossa, niin sanovat, että älä vaan mene ite virittelemään siihen mitään. Tämän päivän aikaan pitäisi kuulemaan ja mahdollisimman pikaisesti apuja tulla. Itse asiassa meillä alkaa ihan kohta. Olikohan 8:50 ilmoitettu tälle päivälle sähköhuoltotöistä johtuvaa katko muutenkin. Vähän tuossa jonkun matkan päässä vaihtavat pylyvästä tai jotain, niin siinähän ne saisi samassa saumassa sitten, jos kerkiivät, niin hoitaa tämänkin. No, kahotaan miten kerkiivät. Siis tää lanka on aika pinkeänä alkaa olla tossa. Se on aika hyvin kyllä kiristynyt. Jännittäviä hetkiä. Ettäkö se varmaan kuitenkin yrittetty Nissani tuosta ajo pois eestä alta. Se on siinä nyt pois vaaravyöhykkeeltä. Mut semmonen tilanne tosiaan. Odotellaan ja katellaan, saadaanko mitä apuja nyt sitten. Eiköhän myös sua. Täällä on nämä projektit tosiaan vähän edennyt sillä lailla, että pohja on raivattu. Tässähän oli se vanha lautataapeli tässä päässäni. Siitä pätkittiin vanhoja romuja vähän tuohon polttopuuksi, mistä oli otettavaa, ja pellit raivattiin pois ja vietiin tuohon laanille. Meinasin, että mie nuo koivut tuosta kuovan vielä pois. Ne on nimittäin, vaikka tää nyt ei oo tarkoituskaan tää kasvihuone, jotta sitä sen enempää tuonemas viiää, mutta jos se nyt jostain tästä vaikka alakaskin, niin nää aika ikävästi sitten kuitenkin varmaan lehtiä mättää siihen kasvihuoneen päälle ja limettää sitä muovia. Näin päin pois. Nämä pitää kuovella. Nyt on semmonen hyvä tilanne, että tänään on tosiaan se sähkökatkokin. Tässähän menee linja aika lähellä, niin me nyt ajattelin vielä senkin hyödyntää tuossa, että jos nyt niin onnettomasti onnistuisi tunaroimaan, että vielä tuohon langalle tuo puun kuotamaa. Että on siinä ja siinä edes, no tuohon alempaa. Latva yltäis ehkä vähän hipasemmaa, mutta ei pääse edes räpsähtämään, kun sähköjä ei tule. Nyt muuten tuulee. Mutta siis, joo. Semmosen jutun ajattelin tuossa tehdä kanssa. Eli kuavetaan tuo koivu nyt tuosta pois ja tässähän näitä nyt sitten on, näitä romppeita, mistä pitäisi käydä sitä palapelliä kassaamaan. Semmoisen jutun minä huomasin jo heti ensimmäiseksi, että näihinhän ei ole mitään tassuja tänne päihin, että millä minä, jos sinne puuta tulloo, niin alle, jotta millä minä ne siihen kiinnitän. En tiedä, onko ollut uutena, mutta minulle asti ei ole kulkeutunut. Meinasin ihan, että vaan porraan läpi pultin ja kulumarauat tuohon, niin sillä sitten. Tchiu tchiu. Vejetään täkkipultilla kiinni.
muuten tää nyt on vähän... Täällä on nimittäin joitakin tämmösiä ikävästi rälläkällä purettuja. Ei noita paljon tommosia oo, mutta muutamia. Täytyy katsoa, joutuuko hitsaamaan. Mietin, tullaanko nämä kaikki kaaret ja sitten miten pitkä viritys tästä tullu, mutta kahoittaa. Tuota. Siitäpä sen näkkää. Ei oo siis miulla ollut kertaakaan kasattuna tää ja näin, että en oo koskaan edes nähnyt tätä kasattuna. Tää on vaan miulle ajautunut tää purettuna nyt tää runko, niin katsotaan, saanko mie siitä tuota viritelty mitta. Eiköhän tuosta nyt joku tönöö kassaa sua, kun kerta rautoa on ja palikoita, niin siinä nyt saattaa sitten vaikka vähän apukäsiä jo tarvitakin, kun alkaa tuota pystyyn nostamaan. Täytyy vähän suunnitella, että miten sen tekee. Mutta tämmönen on tosiaan meillä nyt tilanne. Vuotellaan ja katsellaan, suohanko apuja. Me ruppiin varsin kohta tuohon koivunkaatoon. Kohta se alkaa tosiaan tuo sähkökatkokin. Sitten. Nyt alkaa kuatumaan puu. Äitikin tulloo sieltä jännittämään, kun äiti pelottaa hirviisti. Tässä on nimittäin vähän tää tuuli nyt, mutta onneksi nyt on aika tämmönen pentupuu, niin ei tuot isoa vahinkoa pääse tapahtumaan, mutta kyllä myös se nyt sinne päin suohan kuatumaan. Mulla on tuo 353 arveli sillä mie kuovan ja vesselillä sitten vaikka vähän karsitaan, niin saa tuossa molempia sahoja verrytellä. Siinä. Mikä? Näin. Voi vitsi. Onko se semmoisen kärkkösen? Ei kukaan avaimet. Ei tule. Piästä semmoisilta pois siltä. En huomannut yhtään tuota piikkilankoa, niin nuo pajut sujautan tuosta pois, niin sieltähän on löytyy semmonen yllätys ja nyt on huski vielä kiipelissä. Huskina. Kyllä tää on... Kyllä tää on melekosta touhuana, eli... Kyllähän tuo imaas tuota tuonne. Nyt saa ketjuu viilata sitten ihan uraakalla. Voi. Nyt on ketju viilattu, otetaan uusinta yritys.
Joo. Siinähän ne nyt on pitkällä. Vähän säikätti tuossa isommassa. Nyt mennään muuten Lassella mennä pitopuu vähän ohokaseksi tuossa, että mihinhän tää lähtee, mutta onneksi se nyt sinne suostui sitten kaatumaan, mihin oli ajatuskin. Eihän siinä nyt kun karsiin ja kokkeillaan vesseliä. Onneksi nyt ei isoja puita, että ihan napakasti tuulee. Jos nyt oikeesti olisi järreitä puuta, niin olisi pitänyt kyllä vähän niin kuin varmistella. Eikä ehkä ihan tällaisessa tuulessa, mutta saahan pahan nyt homma etenemään. Mitä sanoo Wesselsoni? Se oli vesseli nyt. Onhan siinä iso ero tietenkin 353, kun yli puolet enemmän siinä on tehojakin. Mutta silleen hauska saadaan täällä tälleen karsia. Noin, mutta mulla tuli nyt mieleen, että pieni vertailu. En muista itse asiassa, kysyykö joku siitä, tai sanooko, että teen vertailu sen äitin akkustiili, oliko se 140, niin sen kesken ja tää vesseli. Nää vois ehkä olla silleen vähän lähempänä vaikka vertailla toisiaan. Tässä nyt on vielä tää toinen runko karsimatta. Mikä on kahtomassa, onko se älyissä akut täynnä tuolla, niin päästäisikö sille kokeilemaan. No niin, löytyhän se stiili. Eli MSA 140. Ja sitten on tää Ekko CS2511 vessi. No tuossa nyt on tuo 353, millä jo sahailtiinkin, ja tietysti tuolla vesselillä sahailtiin. Mutta muistaakseni joku toivo, että vertaa keskenään tuota vesseliä, tuota stiiliakkusahaa, niin nyt päästään vähän ainakin kokeilemaan. Hyvä, että muistin. Kolme puuta tässä ja kolme eri sahaa, mutta nuo nyt on kai ne, mitä voi vähän keskenään verrata. En mä tiedä, kun näissähän ei akkusahoissa tajeta kilowatteina tehoja ilmoittaa. No, tuossa on kuitenkin vesselissä se 1,1 kilowattia, mutta siinä on 1,3 millinen ketju, tässä on 1,1 millinen. Että tietysti tuo 1,3 ketju vähän syöpi tehoja, mutta eipä sillä ne on, mitä ne on. Katsotaan silleen vaan niin kuin huvikseen vertaillaan, että miltä ne näyttää. Otetaanhan stiili nyt sitten käyttöön.
Ne on ihan hauska. Voisi ottaa tuohon ihan tommosen perinteisen kiekkotestin, niin verrataan nyt siinä vähän sitten. Stiili eka. Sitten vesseli. No tuota joo, kyllähän sen itse asiassa tuossa huomasi jo karsiessa, että jos pitäisi valita niin kuin ruveta karsimaan, niin olisi ehdottomasti tuolla stiilillä lähtisi tekemään tuommoista pikkuhommaa. Jos nyt vaikka olisi tämmönen muutama pihapuun kaato, se on sitten eri asia tietysti, jos pitää mehtää vie ja tulloin ne akkuongelmat ja muut. No. Aika paljon varmasti tekee tuo ketju, että jos tuossakin olisi yksi ykkösen ketju, niin menisi ihan eri tavalla. Mutta jotenkin musta tuntuu, että varmaan tähän pitäisi jonkunlaiset sisäajo alkaa olla jonkun verran tehty, niin ehkä säädötkin tehdä. Tuo ei varmaan niin kuin ihan nyt täysissä älyissä ole ehkä senkään puolesta. Siellä varmaan on niitä asiantuntijoita, niin laittakee kommenttia sinne, että miltä se niinku kuulosti. Tollehan tuo aika porpottamalla meni. Se välillä niinku vonkasoo, mutta sit se porpottaa. Kun en oo mikään sahasäätäjä, niin en oikein tiedä. Mutta semmosiahan ne on tämmöseen pieneen käpsämiseen. Tosi köykäsiä. Tää nyt taisi olla, oli tää muistaakseni puoli kiloa painavempi kuin tuo ekko. Mutta pitää nyt tuolla ottaa tuolla 353 ja pätkiin vielä nää tähän ja. Sitten tässä joku risusavotta. Siinä pätkitty, nyt pitää sitten risuun savouttaan tulla tuota kasataan nuo vaan tuohon sivuun ja pitää lähteä tässä välissä käymään syömässä. Siihen nyt kantoihin saa vaikka sitten ankkuroja tosiaan, niin kasvihuoneen pietä kiinni, jos näyttää. Tämmönenkin tuuli, mitä nyt on, niin jaksii muuten kasvihuonetta ihan kivaasti. Tuossa kävi sähkömiehet jo pihassa vähän ihmettelemässä tuota meidän sähkötoloppaa. Ja kyllä siinä semmonen juttu on, että se on tuota kuulemma poikki. Se on lahonnut tuosta juuresta ja poikki männy. Katoin just, että tässä kameran linssikin on niin teräketjuöljyssä, että liikkö näkynyt meitä. Sitä on nyt vähän siihen tukivat ja tuota, on se jo aika kallella. Mut se on lahonnut. Eikä tää edes hirveen vanha oo. Että kyllä nää ei nykyisin ne ei vaan kestä.
No ei. Ei sitä aina tii. Suottaahan siinä joku. Joku olla puussa, jotta ei ole ollut ihan niin vahva sitten. Mut sanohan nuo, että olisi sen pitänyt vähän pitempään kuitenkin kestää, mitä tuon ajan. Mutta tämmösiä meidän torstai aamupäivän käpsämiset. Pistäkäähän peukku, jos tykkäsitte. Kysymyksiä, ajatuksia kommentteihin ja kanavaa saapi laittaa tilaukseen. Ei kun palataan taas. Morjes!